Ah, esta Pasca. Onks tää nyt se Peräjärve kova jätkä olevina täällä? Onks tää, osaaks tää mitään tehdä ja... Vitu mulkku! Tää tulee tän romunsa kans tänne riehumaan. Ei vittu, me ei nyt vittu jo. Voi vittujen kevää! Näytäpä vittu vielä kerran tota saatana sormeen, niin vittu saa viimeinen kerta sit. Eihän sä oot lähelläkään noita kuninkuusluokan ajoissa. Päästä paska! Ei sus kyllä oo mihinkään, en mä tiedä lähekkä kun kaskaan vaan. Tää on niin paskan näköinen, mitä meillä on kukaan sulla on. Ei, en tiedä oikein. Pitää vähän miettiä vielä, että on kaskaan. Ei tästä tuu mitään oikeesti. Vittu homma nyt vittu kunnon auto, ja katsotaan pois.
mitä vittua oikeesti? Vittu tänne näyttää tota satana sormes, vittu jos sulla on jotain vittu asia, satana. Thank you.
Tämmöset merkit näkee täällä. Ei jumalauta oikeesti vittu. Kohta ei saatana sattu ja sanoo ketä ja pahasti. Tuppa tänne näyttää tota vittu sorme. Vittu mä syötän sen sun. No, ei jaksa kattoo sun naamaas. Haista paska. Vitu mulkku. Siis mitä vittua oikeesti he? Tuu vittu tänne näyttää tota saatana sormees vittu, jos sulla on jotain vittu asiaa, saatana mulkku. Painu vittu. Vittuu saatana. Siis mitä vittua oikeesti he? Vitun dor. Vittu tänne näyttää tota saatana. Vitun dor.